No moro. Multa oppilaat aina kyselee, että eikö mulla ole koskaan stressiä mistään, kun mä oon aina hyvällä tuulella ja hymyilen tuolla käytävillä ja muuta, niin on mulla stressiä. Aika paljonkin mulla tulee vuoden aikana stressiä. Nyt mä ajattelin vähän esitellä, että mitä kaikkea se mun stressi pitää sisällään. Okei, täällä punaisella näkyy mun työstressi. Sitten sinisellä näkyy mun opiskelustressi. Ja perhe, sosiaalinen stressi sitten näkyy vihreällä täällä. Ja niin kuin hoksaatte, niin vähän täällä vuoden mittaan on ollut joka kuussa jotakin stressiä, mutta ehkä vähän eri asioista. Täällä on sitten niin prosenttimääränä, että kuinka paljon 0–100 on ollut sitä stressiä. Täällä on tämmönen pää räjähtää stressi lopussa. Elokuuhan lähti liikkeelle sillä, että töissä oli sille kohtalaisen rauhallista, mutta opiskelut lähti kyllä ihan tosissaan täysillä liikkeelle niin kuin tonne lokakuuta kohti. Siellä oli aivan älyttömän tiukkoja kursseja, kaikkea semmoista asiaa, mitä mä en oikein osannut, hirveästi uutta tietoa ja muuta. Samalla töissä tietenkin rupeaa tulee enemmän oppilaita, enemmän ja tulee kiirettä, palavereita, oppituntia ja kaikkia muuta, niin se alkaa sitten nostaa sitä stressitasoa. Ja sitten vaimokin oli tuolla ilman palkkaa jonkun kuukauden syksyllä, niin sekin meinasi pikkusen ressailla sitten, että miten me maksetaan kaikki lainalyhennykset ja muut, mutta hyvin se meni loppuunsa kuitenkin. No marraskuussa pikkusen ehkä rauhoittui joilta osin, opiskelut alkoi olla valmiita siltä osin, kun ne siltä loppuvuodelta pystyi olemaan. Ja sitten joulua kohti muutenkin kuraattorityössä pikkusen ehkä hellittää tahti. No joululahjaostokset alkaa pikkusen täällä nostaa tietenkin tätä käyrää tuolla muu elämän puolella. No sitten tammikuussa taas aivan hirveet 2 kurssia käyntiin ja hirveitä deadlineja, gradu pitää saada valmiiksi ja muuta, niin kauhea hässäkkä päällä opiskeluissa. Melkein käy täällä pää räjähtää osastolla opintojen kanssa. Ja töissä sama homma, aivan hirveä kiire ja tämmönen stressi päälle sieltä, kun asiakkaita eli oppilaita tulee aivan kauheana juttelemaan koko ajan. Ja silleen niin koko ajan pitäisi olla menossa jonnekin, koko ajan tulee pyyntöjä jostain, että voisiko tehdä tätä. Niin se oli aika kova paukku. Muistan kyllä keväällä ajatelleen, että kylläpä kesäloma tekisi terää. Mutta sittenpä se sieltä alkoikin pikkuhiljaa kesää kohti toukokuussa rauhoittumaan. Ja tätä mä filmailen sitten tässä ihan kesäloman kynnyksellä, että hyvä fiilis. Ja se, että mäkin olen käynyt niin läpi tämmöisen stressivuoden, niin ensi vuonna mä taas enemmän siedän stressiä. Tää vahvistaa mun stressisysteemiä, koska mulla on keinoja, millä mä säätelen sitä stressiä pitkin vuotta. Ei tää koskaan käy silleen, että mulla on liikaa stressiä, mä vaikka uupuisin tai joutuisin sairaslomalle, vaan siis on vaan paljon stressiasioita mielessä ja sitten mä joudun käyttämään niitä samoja keinoja, mitä mä oon neuvonut teillekin, miten stressiä säädellään. Jos et ole käynyt katsomaan, niin käy katsomaan meidän videolta stressin säätelykikkoja. Mutta ensi vuosi voi olla löysempi tai tiukempi, en tiedä, katsotaan mitä tulee ja sen mukaan sitten säädellään taas sitä stressiä.